kuten näkyy, niin kysymys ei ole mikään pikkuhun ja citymaasturi, vaan ihan oikein kunnon maasturi. Ja nämä isot valtavat renkaat paljastaa sen, kuin myös sitten tämä roima maavara, joka tässä autossa on reippaasti yli 25 senttiä. Myös nämä joustiparat on semmoiset, että ajaa kunnon ryteikössä tällä autolla, niin ei jäi kumiin. Tässä autossa on kahvun syvyys lähes metrin verran, eli tohon asti voi olla vettä joessa, jonka yli tämä autolla voi ajaa ihan huoletta, eikä vesi tule tänne sisään. Sen takia erilaiset ihmiset, jotka tykkää metsällä ajella ja harrastaa tämmöisiä adrenaliinihyppyjä tai harrasteita, niin tykkää ajella lanttuisedella, koska näillä on niin jämäntä maailma. Sisältä paljastuu tämmöinen. Tämä on premium-paketilla, eli tämä premium tuo mukana on muun muassa tämän jalopuuverhoilun tänne sekä tämän valkoisen nahkaverhoilun. Ja edessä on tilaa, tai oikeastaan koko autossa on tilaa kaikille lähes semmoisille kaksimetrisille korstoille. Kun auton käynnistää, niin auto vastuudelle automaattisesti tähän asentoon. Täältä voi säädellä tätä ratin etäisyyttä ja korkeutta. Ja sitten kun sen auto sammuttaa, niin ratti palaa normaali asetus. Asetuksia kuljettajan penkille, eli kaksi tämmöistä varustetta tai kaksi tämmöistä asetusta, että voi sekä ykkös- tai puolisot voivat vaihdella näitä istuinasentoja tässä. Autojen nousemista helpottaa suuresti tämä lisävarusten oleva astinlauta, joka kestää suuremmankin miehen paino tai henkilön paino. Joten kun tänne taakse pääsee istumaan, niin täällä on kyllä kerrassaan herraskaiset oltava. Täältä löytyy tämä DVD-soitin ja tästä löytyy pieni televisio, ruutu. Ja on, voi liittää tänne alakautta kuulokkeet, joten voi takapenkillä sitten kuunnella omaa ohjelmaansa. Eikä tarvitse häiritä etupenkkiläisiä. Tuossa on nämä lämpötilan ja istuinlämmityksen säädöt. Takapenkki on rekisteröity V3, mutta käytännössä tämä keskipaikka on aika huono pitkälle matkalle, joten sitä useimmiten käytetään tämmöisenä käsinojana ja siihen voi laittaa 2 tuommoista 1,5 litran pulloa tai vaihtoehtoisesti jotain semmoista litran kokoista pulloa juomista varten. Nahkapenkit joka paikassa. Ja näkyvyyttä on myös tait takata. Auto on erittäin hiljainen ajossa. Land Cruiserissa on aina ollut tää erikoinen tää takaovi. Oikeastaan se, miten se aukeaa. Tää on oikein tälleen tilaa vievästi, että kotipihalla tää haittaa, mutta parkkihallissa on ollut vähän varovainen tämän kanssa. Ja nostokorkeutta on tässä yli metrin verran. Mutta se ei pahemmin haittaa niitä, jotka tätä autoa käyttää. Täältä paljastuu se tämmönen vähän yli 500 litran tavaratila. Mutta sitten jos haluaa tarpeen tulla ottaa lisämatkustajia, niin täältä löytyy 2 lisäpenkkiä, jotka soveltuu enimmäkseen pikkulapsille. Tai aikuisilla tekee aika tiukkaa istua niissä. Kaikki merkit tässä, tai tämä auto on tehty niin kuin työkaluksi, mutta koska tämä auto hinta on 134 tonnia, tämä on myös tämmöiseen kruisailuunkin sopiva menopeli. Nämä isot valot näkyy joka paikkaan. Täällä on tämmöinen lisävarustama, tämmöinen kunnollinen kattoikkuna, joka tuo lisää valoa tänne muutenkin. Valossa on ohjaamo ja se tekee tästä mukaan autolla ajellusta vielä miellyttävämpää. Konepelin alta paljastuu sitten hyvin suojattu 2,8 litrainen dieselmoottori. Koska kysymyksessä on täysperinen maastoauto, niin tässä on joka puolella näitä suojauksia. Tässä on suojaukset, ettei pääse pölyä eikä muuta irtoroistaa tänne takaa. Täällä auton alla on kunnon panssarit, mutta silti nämä tärkeimmät osaset on helppo löytää tästä. Tää on
ei voi sanoa, että tätä autoa mitenkään sporttiseksi, koska tässä on massaa kuitenkin reippaasti yli 2 tonnia. Runsaat 130 kilowattinen moottori jyydittää tätä autoa riittävän jouhevasti, ettei jää ainakaan muun liikenteen jalkoihin. Valot on erittäin hyvät ja koska ne on näin korkealla, niin näkyy hyvin joka suuntaan. Tässä tulee ennemmin kuljettaja omat tämmöiset rajoitukset vastaan kuin tällä autolla itsellään. Tämä autorajoitukset. Auto menee vaikka minne, mutta riippuu sitten, että miten paljon kuljettaja uskotaan. Seuraavaksi otetaan vähän näitä auton erikoisominaisuuksia testiin. Tämä on todella leveä tämä auto, että on näkee 2 metriä leveä. Että pikkuteillä tämä valtaa helposti koko tien itselleen. Ja nämä sivupeilit on loistavat ja se on just hyödyksi tämmöisen iso auton kanssa. Tietenkin tästä löytyy tämä parkkitutka, joka tekee tästä pysäköinnistä helppoa, kun tämä auto on melkein 5 metriä pitkä, niin se helpottaa siinä asiassa suuresti. Nyt päästään tähän ryömintävaiheeseen. Näin. Tämä ryömintä tapahtuu tällä lailla, että laitetaan D-vaihe. Nyt laitetaan N:ään tämä vaihdekeppi. Sitten vaihdetaan täältä L4, ja jonka jälkeen laitetaan vielä tämä ryömintävaihe. Ja sitten laitetaan uudelleen tämä D-vaihte, jolloin auto lähtee hitaasti ryömimään mäkeä pitkin. Tämä on todella siis painosanalla hitaasti, että ajaa tämmöistä 7 kilometriä tunnissa. Tästä voi seurata liikennettä, mitä tulee. Tämä on kyllä tämmöisessä isossa mäessä. Vaan talvellahan tämä on loistava tämmöinen ryömintävaihe. Jos pitää jonnekin tiettymiä taitpaleita, mennä jonnekin metsätyömaalle ajelemaan.